Tää on Särkänniemen laite. Ei kun hei, missä tossa perhana me ollaan? Mennään Mäkkiin. Petriun. Mikähän tää paikka on? Kukas tietää? Täällä vasta liikkeet aukeilee. Pysykö mennä vielä yksi kerta ylöspäin, vaan missä se oli? Kyllä. Eikä täytyy vielä mennä yksi kerta ylöspäin sitä parantun peliliikkeen kautta. Kysellä vähän uutuus, hyviä pelejä. Oliko se täällä? Se on toi. Vai oliko se toi Raksi, saatana? Ei nyt, ei muista. Täällä olisi Vihlajan linna. Täällä mä kerran kävin röntgenissä, kun tipuin 4 metriä suoraan alaspäin. Ei, se olikin tämä. Näihin kuviin. Putkorille terveisiä, kun tuu Tampereen, niin valitse siitä Hämeteatteri. Siinä oli 80-luvulla, saattoi vielä 90-luvulla olla bingo. Paras bingo. Mentiin mummojen viereen istua ja juotiin kahvia ilmoitteeksi ja syötiin pulla pois. Välillä jopa 2 kertaa päivässä. Joo. Tässä on tämä kuuluisa 7 euroa tehoakuna vielä. Tällä on hakattu nauloja kuulemma sitten. Menisikö päälle? Ei me. Ainakin tuolta se on virtalappuna. Ei me. Joo. Jos teillä on tämmösiä retro-pelejä, mulla oli kans aikoinaan semmonen kuin Bomb Jack, se oli 2-tasoinen vai 3-tasoinen, se oli semmonen aukeava luukku siinä. Täällä on 75 euroa hinta tämmöttele, että jos haluatte luopua, niin nyt vaan myyntiin kuule. On niitä varmaan ollut joku liikekin, mikä on ostanut niitä. Nintendo. Sen verran aikaisin liikenteessä vielä, ettei oikein ole mikään auki, niin mennään sitten takaisin Koiviston kylään. Tampisterin Koiviston kylä on paras paikka. Tuolla on muuten yksi kyltti, missä on mun isänä sormenjälki vielä. Kävi tekemässä hommia tänne uuteen paikkaan. Uudistettu paljon. Semmosta. Ja. Tässä oli taas joku yksi pikku prokkis mulla, mutta joku näistä taloista. Mutta ei sitten tullut, ei tullut kauppoja. Semmosta. Tuolla on uusi ammattikoulu. Ja semmosia. Tässä ei ole 3 minuuttia, niin mä oon kotona. Mä menen Prisman kautta. Katselee, mitä sieltä löytyy. Viinikan liikenneympyrä. Se, mitä näkyy ruudusta. Tossa oli kans joku tepo, niin siinä oli kahviakin aikanaan. Ja mä kävin siinä kahvilla aina välillä. Nyt se on kylmä asema vaan. Kyllä. Rahtiterminaaliinkin tuli joskus 25 vuotta sitten vietyä viimeinen mopo. Tämmösiä. Ja siinä on kylmä asema. On ollut tossakin hommissa tunnin verran. Semmosia. Tää oli yhtenä kanssa kova tämä 24/7 oli auki snäkkäri vai mikä se oli ja siitä tuli simpukaselle sen jälkeen. Oli hauskoja retkiä talvella. Voi joko lauta kuule. Ruoka oli aivan 1/5. Mutta nälkä lähti. Ei mitään.